Todella tärkeä tällaiset keskustelut. Totuus asuu aina dialogissa, eikä monologissa. Eli vain käymällä debattia ja dialogia voimme saada ikkunoita totuuteen. Ja sen takia keskustelukulttuuri, debatointi, väittely, haastattelu, kaikki tämä on niin kuin todella, todella tärkeää, koska sieltä aukeaa näitä tirkistelyreikiä totuuteen ja vain sieltä sitä voi syntyä. Tervetuloa podcastiin, nimeni on Mikko Kemppi ja tällä kertaa vieraana Valta kuuluu kansalle -puolueen varapuheenjohtaja ja Positiiveen perustaja Ilkka Tiainen. Ja tämä jakso löytyy suoraan Tokentupen puolelta ja se linkki tuosta alapuolelta tekstiosiosta tai kommenttiosiosta. Niin kuin kenties tiedätkin, niin YouTube ei salli tietynlaista kriittistä keskustelua tietystä aiheesta ja on vaan itse tehnyt tämmöisen linjauksen, että kaikki jaksot, jotka jollain tavalla kriittisemmin kenties tarkastelee tätä nykymaailman tilannetta joistain tietyistä perspektiiveistä, niin löytyy siis joiltain muilta videoalustoita tai Kempin podcastin sisäpiiristä tietenkin. Ja jos haluat tukea podcastia, niin harkitse, että käy tsekkaa Patreon, eli patreon.com/Mikko Kemppi. Niin sieltä löytyy muutama eri vaihtoehto, jos haluat tukea podcastia. Ja, tai jos et halua jäädä mistään paitsi, niin harkitse, että liityt Kempin podcastin sisäpiiriin. Eli se löytyy mikkokemppi.com-sivuilta. Ja sieltä voi itse asiassa tilata podcastin uuden uutiskirjeen myös. Ja sen lisäksi nyt Kempin podcast on myös TikTokissa. Eli jos olet TikTokissa, niin tuu sinne myös seuraamaan @Kemppi. Eli löytyy helposti @Kemppi. Sinne tulee koko ajan, lähes päivittäin, jotain keskustelun aiheita ja parhaita paloja podcasteista, joten liity sinne mukaan myös. Ja näillä puheilla lähden itsekin tästä jälleen jatkaa editointiprosessia, joten iso kiitos, jos katsot tätäkin alustusta ja oot ollut mukana menossa tukemassa. Ja niin kuin aina, näitä jaksoja saa omassa tai sun omassa sosiaalimediassa jakaa, voit laittaa jotain pätkiä tai laita koko jakso, tai tietenkin mielellään linkit suoraan mun jaksoihin tai tähän alustukseen tai TikTok-videoihin tai mihin tahansa. Instagramissakin ollaan, @kemppipodcast totta kai, ja niin kuin kenties tiedätkin, niin Telegram-ryhmän kasvun hurjaa vauhtia, eli @kemppipodcast löytyy sieltä myös. Mutta näillä puheilla lähden siis itsekin editoimaan. Iso kiitos vielä, että olet mukana, ja nähdään siis Tokentupen puolella. Ilkka Tiainen. Hienoa, että olet täällä. Laita kanavani tilaukseen, jos tykkäsit jaksosta, paina yläpeukkua. Näitä jaksoja saa laittaa jakoon sun omassa sosiaalimediassa. Ja totta kai osallistu yhteisön huikeisiin keskusteluihin. Ja nyt sulla on mahdollisuus osallistua myös sisäpiirikeskusteluihin podcastin täysin omalla sisäpiirialustalla. Linkki mukaan löytyy tosta alapuolelta. Tue samalla podcastin toimintaa, varsinkin jos uskot, että tarkastelu ja keskustelu erilaisista näkökulmista, myös haastavistakin aiheista, on sun mielestä tärkeää. Sisäpiirin alustan keskusteluissa mukana myös muita asiantuntijoita sekä jaksojen vieraita. Sisäpiiristä löydät myös paljon bonusmateriaalia sekä oman täysin privaatin suljetun Telegram-chatin. Sisäpiiristä löytyy myös kaikki muut jaksot, myös kaikki ne jaksot, jotka on muilta alustoilta sensuroitu. Lataan sisäpiirin lisää myös jatkuvasti bonusjaksoja, jotka on tarkoitettu vain sisäpiirin yhteisölle. Näissä jaksoissa usein syvennytään joihin tiettyihin aiheisiin paljon syvemmälle. Myös, jos haluat katsoa kaikki jaksot aina ensimmäisten joukossa, liity mukaan yhteisöön. Eli ei muuta kuin nähdään sisäpiirissä.